Very good morning from Finland, dearest friends. Oikein hyvää huomenta, rakkaat ystävät. And welcome to today's meditation, Soul of Nations. Oikein sydämellisesti tervetuloa tämän aamuiseen kansojen sielut mietiskelyyn. We have been talking very much about, or quite a lot about the idea of esoteric United Nations. Olemme puhuneet ajatuksesta esoteerinen yhdistyneet kansakunnat jonkun verran. Why we are even reflecting this kind of ideas is that the time is such that we all are preparing for the reappearance of the Christ. Se, miksi puhumme edelleen yhtään mitään tällaista ajatuksesta, on juuri se, että Kristus on tulossa. Hänen ilmestymisensä on mahdollista. DK says, those disciples who work today in the world and do so consciously in order to aid the Christ and his mission. Oppilaat tänä päivänä, jotka tekevät työskentelyn ihmiskunnan auttamiseksi tietoisesti ja myöskin Kristuksen tulon ja hänen missionsa auttamiseksi. Come within the protecting aura. He tulevat tällaisen suojeluksen auran kanssa. With which the head of the hierarchy at all times surrounds. Minkä Kristus koko ajan suojaa kaiken aikaa. Certain work undertaken by the hierarchy in connection with our planet. Ja sen työn, mitä hierarkia myös on ottanut tehtäväkseen tämän planeetan suhteen. This work of preparation for his coming is curiously fraught with danger. Miten tuon nyt kääntäisi? Ihmeellisesti tuota työtä varjostaa eräänlainen vaara. Because of the immense and constant antagonism it arouses and is arousing increasingly in the opposing forces of evil. Ja tuo mieletön työ, jota jatkuvasti, tai se nostattaa jatkuvasti antagonismia, ja se on myöskin jatkuvasti nousemassa näiden vastustavien pahuuden voimien taholta. The main attack of these forces is upon disciples, ja pääasiallinen hyökkäys on oppilaiden päälle. And particularly those in a position, ja erityisesti ne, joilla on jonkunlainen asema, and at the point of evolution, where they can act. Ja jos he ovat sillä kehityksen tasolla, että he voivat todella oikeasti toimia. With potency and greatly help in the task of reaching others. Sillä tasolla, että he ovat voimallisia ja että he voivat saavuttaa muita. And this is the key thing now around the world. Ja tämä on se pääasiallinen asia, joka tapahtuu kaikkialla. The work must go on. Tuon valmistelutyön täytyy mennä eteenpäin. We talk about the preparation work, and it consists many aspects. Ja siihen liittyy monia aspekteja. One of the thing is to teach humanity. Yksi on se, että meidän tulee opettaa ihmiskuntaa. One aspect is that we have to teach humanity, and especially aspirants and disciples, on a certain level that they are understanding, we are understanding what it really means when he is coming. Ja toinen osa on sitä opastaa aspirantit ja oppilaat todella ymmärtämään, mitä tulee tapahtumaan ja mikä on tapahtumassa. That is the reason. I'm sorry. So that is the reason that we are thinking about this esoteric United Nations. Ja se on syy, minkä takia me ajattelemme yhdistyneitä kansakuntia. Souls are always united. Sielut ovat aina
ykseydessä. But when we look the physical plane reality, we see so much disturbances, hatred, and borders which are wanted to build even stronger. Kun katsomme tätä, mitä tapahtuu ympärillä, me näemme todella paljon vihaa ja jatkuvanlaista rajojen rakentamista yhä vain vahvemmiksi. We have turmoils. When we look the climate, we see the turmoil in the climate. Kun me katsomme ilmastoa, me näemme tuon jatkuvan niin kuin kaoottisen tilan, joka on. It means that things are precipitated very low level. Ja se tarkoittaa sitä, että nämä sisäiset asiat ovat laskeutuneet hyvin lähelle fyysistä tasoa. TK said that what is related to these coming times and all this present time, things should be kept on the mental plane. That is the plan of the hierarchy. Asioiden tulisi pitäytyä mentaalisella tasolla ja se on hierarkian suunnitelma. But because of looking what is happening on this physical plane and in the climate, we see that things are really trying to push into the outer world. Ja kun me katsomme sitä, mitä fyysisesti tapahtuu, me näemme, että nuo asiat ikään kuin pakottautuvat jo fyysiselle tasolle. This is the alarm sign for us. Ja tämä on tuo hälyttävä tekijä meille kaikille. I want to really pause in this. It is alarming sign, sillä se on todellakin hälyttävä merkki. The elementals in the nature, they are already reacting. Nuo elementaalit luonnossa jo reagoivat. This is the part of life which is unconscious. Tuo elämänmuoto on tiedostamatonta. And when it starts to react, we see that the energies are descending very low the physical plane. Ja kun ne alkavat reagoida, niin me näemme, että energiat sisältä ovat laskeutumassa hyvin lähelle. We need to create the alliance of harmony. Meidän täytyy pyrkiä rakentamaan tämmöistä harmonisuuden liittoumaa. And this united esoteric nations, the idea is that all nations on earth should be aligned stronger now with the souls between all countries. Tämä esoterinen yhdistynyt kansakunta ilmentää sitä ideaa, että kaikkien maiden tulisi olla sieluissaan ja sielut tulisi ilmentyä niin, että kaikki voi olla ykseydessä. That is why we are creating now this kind of experiment. Me luomme tällaisen eräänlaisen kokeilun by people whose heart is responding to this, niiden ihmisten taholta, jotka vastaavat sydämessään tähän. And it really must be that your heart is responding. Ja se täytyy olla, että sydämemme vastaa. We are not talking about such whatever group. Emme puhu mistä tahansa ryhmästä. It is a group which we are forming, which is really strongly reunited by love. Tämän ryhmän perustamme niiden oppilaiden taholta, jotka todella pystyvät työskentelemään ja olemaan ykseydessä rakkauden takia. We need to implement the civilization based upon love qualities and love, the law of love. Meidän täytyy pystyä perustamaan
sivilisaatio, jonka perusenergia on rakkauden laki. So these are some of the backgrounds. Today we have 4:30 p.m. GMT, starting one of the process, the second process where the members, attendees and those members who want to be part of this are going to give oaths. Ja tänään myös kello 18.30 aloitamme tuon prosessin. Oh, I'm sorry, now I am wrong. It is 6:30 p.m. GMT. Eli olin väärässä, eli se on 20:30 tänä päivänä tuo valan antaminen, because the members of this group will all give the oath. And that is what it means, that it is more advanced group, which is not rehearsing of trying to stand together, but is really doing that standing together until the next New Group of Observers Week. Ja tämä ryhmä on se, joka sitten on yhdessä tuonne seuraavaan festivaaliviikkoon asti. So if you are interested, you can write to us. In the end we have many addresses to what you can contact. Ja tuolla meidän ohjelman lopulla on sitten näitä monia osoitteita, joihin voitte ottaa yhteyttä. And today we are working with these ideas of invoking the souls of the countries. Nyt me työskentelemme tässä mietiskelyssä näiden maiden sielujen kutsumiseksi. We have this year 195 countries. Tänä vuonna meillä on 195 maata. It includes 193 countries which belongs to the United Nations. 193 maata kuuluvat yhdistyneisiin kansakuntiin. There are 2 countries which are not members, which are Holy See and State of Palestine. 2 maata, jotka eivät kuulu, ovat Pyhä meri ja tuo Palestiinan valtio. But then in these 195 countries are not including Taiwan. United Nations considers it represents by the People's Republic of China. Katsotaan, että Taiwan nyt kuuluu YK:n taholta Kiinan kansan tasavaltaan. The Cook Islands and Niue are both states in free association with the New Zealand. Ja sitten on tuo Cook Island, saaret ja Niue, joita katsotaan, että ne kuuluvat Uuteen-Seelantiin. And then there are areas of special sovereignty, autonomous territories, which are not in this list. And then there are other countries recognized by the United Nations as not being self-governing. Ja sitten alueita, jotka yhdistyneet kansakunnat katsovat, että ne eivät ole itsehallinnollisia. So we will learn more and more about these countries. Opimme enemmän ja enemmän kaikista maista. Just for you to have some kind of idea about these 195 countries. Eräänlainen yksinkertainen ajatus näistä yhteenvetoneista maista, jotka kuuluvat siis 195 maahan. 54 countries are in Africa,
54 maata on Afrikassa, 48 in Asia, 48 Aasiassa, 44 in Europe, 44 Euroopassa, 33 in Latin America and the Caribbean, 33 etelä-latinalaisessa Amerikassa, 14 in Oceans ja 14 merillä, 2 in Northern America ja 2 Pohjois-Amerikassa. In this meditation we will invoke these 195 countries, ja tässä mietiskelyssä kutsumme 185 maata and their souls, ja heidän sielujaan. And also the order is going to be by the population recognized this year 2020. Ja nuo maat tullaan luettelemaan kansojen suuruuden mukaisesti tai pääluvun mukaisesti. So we now start our meditation ja aloitamme nyt mietiskelymme. We just briefly breathe white light. Hengitämme muutaman kerran valkoista valoa. And shift your astral polarization onto the higher astral levels. Kohotamme astraalisen polarisaatiomme korkeammalle astraalitasolle. We understand that the returning of the Christ will affect greatly the astral plane. Ymmärrämme, että Kristuksen paluu vaikuttaa suuresti astraalitasoon. Disciples are therefore needed who can absorb. Tarvitsemme oppilaita, jotka voivat ottaa sisäänsä, transmute, transmutoida and transfer light ja lähettää valoa eteenpäin. And we see the group now absorbing, transmuting and transferring light. Näemme ryhmän, joka ottaa sisäänsä, transmutoi ja kykenee lähettämään valoa. And now we also shift our polarization on the mental plane. Kohotamme polarisaatiomme mentaalitasolle. Holding the mind steadily in the light. Ylläpitäen valon vakaasti mielessämme. And aligning with the soul, virittäytyen sieluun. In your own words, offer yourself to the soul. Omin sanoin tarjoa itse sielulle to be used, niin että sinua voidaan käyttää.
We are connected with the triad, aligned with the triad. Olemme virittäytyneessä tilassa triadiimme. And thus aligned with the group. Ja siten virittäytyneenä ryhmään. Very strongly recognize the quality and the vibration of this group who is now present. Ole tietoinen tästä ryhmästä, sen laadusta ja tunnista sen värähtely. And align with your own triangle work. Virittäydy nyt kolmioihisi. And we reflect the goodwill and love and light through all this network. Ja tämän verkoston läpi lähetämme hyvää tahtoa, rakkautta ja valoa. Recognize the etheric shift. Huomioi tämä eteerinen kohotus. We strongly are related to the work of the Christ and his mission. Olemme vahvasti liittoutuneet Kristuksen tuloon ja hänen missionsa. And let us say together, we have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. Recognize the vibrations of the Christ. Tunnista Kristuksen värähtely. And welcome his presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Between the source from which all avatars come forth and humanity, ihmiskunnan ja sen lähteen, mistä kaikki avatarat tulevat.
Stands the hierarchy of love. Seisoo rakkauden hierarkia. Stands Christ and his disciples. Seisoo Kristus ja hänen oppilaansa. Stand the masters of the wisdom. Ja seisovat viisauden mestarit. They are united. He ovat yhdistyneet, all of them. Kaikki heistä. In one stupendous effort to aid mankind. Tässä suuressa yrityksessä, pyrkimyksessä auttaa ihmiskuntaa. At this time to surmount the dweller on the threshold. Ja piirittää tässä ajassa kynnyksen vartija. And to come closer to the angel. Ja tullakseen lähemmäksi enkeliä. The hierarchy is one fused and blended effort. Stand with mass intent. Hierarkia seisoo nyt yhdistyneessä ja sulautuneessa suuressa pyrkimyksessään, invoking the aid and expecting it also. Kutsuakseen apua ja he myös odottavat, että näin tapahtuu. This is some very important occult fact for all of us. Tämä on yksi meille tärkeä okkulttinen tosiasia. Expectation is held in the brain consciousness. Odottaminen ylläpidetään aivotietoisuudessa. We will learn more and more of that technique. Me opettelemme sitä enemmän tätä tekniikkaa. We are every full moon, during the sacred time of the full moon, we try to learn that. Kaikkien täydenkuuden jälkeen me pyrimme ylläpitämään tuota. But it is a technique that should be held all the time. Mutta se on tekniikka, jota tulisi ylläpitää koko ajan. The expectation that the success is happening. Tuota odotusta, että voittokuus tai menestys tulee tapahtumaan. By the forces of light and by the Christ. Kristuksen ja valon voimien taholta. We hold it. Ylläpidämme sitä. And you can sound Om inwardly ja lausu Om sisäisesti. Recognize the shift in etheric. Huomioi tuo korotus eteerisesti. And we say together, sanomme yhdessä. In the center of the will of God I stand. Naught shall deflect my will from his. I implement that will by love. I turn towards the field of service. I, the triangle divine, work out that will within the square and serve my fellow men. We align excuse me. Excuse my morning voice. Anteeksi tämä aamu ääni.
So we align with the center where the will of God is known. Virittäydymme keskukseen, jossa Jumalan tahto tunnetaan. Shambhala. And the will aspect of will to good. Ja tahdon aspektiin hyvään tahtoon hyvään. Align with your own country. Virittäydy nyt omaan maahasi. Call upon the soul of your country to be expressed on the physical plane. Kutsu maasi sielua niin, että se ilmentyisi fyysisellä tasolla. Align with the 5 world centers which are forming the 5-pointed star of humanity. Nyt virittäydy 6 keskukseen, planetaariseen keskukseen, jotka ilmentävät ihmiskunnan 5 sakaraista tähteä. When these centers are functioning vividly, kun nämä keskukset elävästi toimivat, then humanity is reaching the touch with the kingdom of souls. Silloin ihmiskunta voi saavuttaa sielujen valtakunnan kosketuksen. We talk about these centers strongly in the coming future. Puhumme näistä keskuksista voimallisesti tulevaisuudessa. But now align with that center that you belong to. Nyt virittäydymme Geneven keskukseen. Sense the union with your country and with the center, the planetary center. Tunnistat oman maasi, tai tunnistamme Suomen yhteyden tuohon Geneven keskukseen. We align with the triangle which holds the destiny of humanity. Virittäydymme kolmion, jonka käsissä lepää ihmiskunnan kohtalo. It is formed by United States of America, United Kingdom and Russia. Ja sen muodostavat Yhdysvallat, Yhdistyneet kansakunnat, eli Iso-Britannia ja Venäjä. And thus we align with these centers, New York, London and Geneva. Virittäydymme New Yorkin, Lontoon ja Geneven keskukseen. Now we visualize the Christ
in the center of these 5 world centers. Näemme Kristuksen nyt 5 keskuksen sisällä. New York, London, Geneva, Tokyo, Darjeeling. We will now hear 195 countries in that order, from the biggest population to the smallest. Kutsumme 195 maata niiden kansanmäärän suhteessa. We start from the biggest ja aloitamme suuremmista. But before that, let us align with Taiwan. Mutta sitä ennen virittäytykäämme Taiwaniin. We invoke the soul qualities to descend to all these following countries. Ja me pyydämme sielun laskeutumista kaikkiin näihin maihin. We stand as mass intent. Seisomme massatarkoituksessa, invoking the soul of the following nations, ja kutsumme seuraavien maiden sielua. Taiwan. And we visualize Christ in the heart of all of these nations. Ja visualisoimme Kristuksen kaikkien näiden maiden sydämessä. Taiwan. The Cook Islands anew. The other areas which we are not mentioning in the list of 195 countries, ne kaikki muut alueet, joita emme mainitse tässä 195 maan mukana. Holy Sea, Pyhä meri, State of Palestine, Palestiinan valtio, and 195 countries now. 195 maata nyt. China, India, United States, Indonesia, Pakistan, Brazil, Nigeria, Bangladesh, Russia, Mexico, Japan, Ethiopia, Philippines, Egypt, Vietnam, Democratic Republic Congo,
Om. Turkey, Om. Iran, Om. Germany, Om. Thailand, Om. United Kingdom, Om. France, Om. Italy, Om. Tanzania, Om. South Africa, Om. Myanmar, Om. Kenya, Om. South Korea, Om. Colombia, Om. Spain, Om. Uganda, Om. Argentina, Om. Algeria, Om. Sudan, Om. Ukraine, Om. Iraq, Om. Afghanistan, Om. Poland, Om. Canada, Om. Morocco, Om. Saudi Arabia, Om. Uzbekistan, Om. Peru, Om. Angola, Om. Malaysia, Om. Mozambique, Om. Ghana, Om. Yemen, Om. Nepal, Om. Venezuela, Om. Madagascar, Om. Cameroon, Om. Côte d'Ivoire, Om. North Korea, Om. Australia, Om. Niger, Om. Sri Lanka, Om. Burkina Faso, Om. Mali, Om. Romania, Om. Malawi, Om. Chile, Om. Kazakhstan, Om. Zambia, Om. Guatemala, Om. Ecuador, Om. Syria, Om. Netherlands, Om. Senegal, Om. Cambodia, Om. Chad, Om. Somalia, Om. Zimbabwe, Om. Guinea, Om. Rwanda, Om. Benin, Om. Burundi, Om.
Tunisia, Bolivia, Belgium, Haiti, Cuba, South Sudan, Dominican Republic, Czech Republic, Greece, Jordan, Portugal, Azerbaijan, Sweden, Honduras, United Arab Emirates, Hungary, Tajikistan, Belarus, Austria, Papua New Guinea, Serbia, Israel, Switzerland, Togo, Sierra Leone, Laos, Paraguay, Bulgaria, Libya, Lebanon, Nicaragua, Kyrgyzstan, El Salvador, Turkmenistan, Singapore, Denmark, Finland, Congo, Slovakia, Norway, Oman, State of Palestine, Costa Rica, Liberia, Ireland, Central African Republic, New Zealand, Mauritania, Panama, Kuwait, Croatia, Moldova, Georgia, Eritrea, Uruguay, Bosnia and Herzegovina, Mongolia, Armenia, Jamaica, Qatar, Albania, Lithuania, Namibia, Gambia, Botswana,
Cajon, Om. Lesotho, Om. North Macedonia, Om. Slovenia, Om. Guinea-Bissau, Om. Latvia, Om. Bahrain, Om. Equatorial Guinea, Om. Trinidad and Tobago, Om. Estonia, Om. Timor-Leste, Om. Mauritius, Om. Cyprus, Om. Eswatini, Om. Djibouti, Om. Fiji, Om. Comoros, Om. Guyana, Om. Bhutan, Om. Solomon Islands, Om. Montenegro, Om. Luxembourg, Om. Suriname, Om. Capo Verde, Om. Maldives, Om. Malta, Om. Brunei, Om. Belize, Om. Bahamas, Om. Iceland, Om. Vanuatu, Om. Barbados, Om. Sao Tome and Principe, Om. Samoa, Om. Saint Lucia, Om. Kiribati, Om. Micronesia, Om. Grenada, Om. Saint Vincent and Grenadines, Om. Tonga, Om. Seychelles, Om. Antigua and Barbuda, Om. Andorra, Om. Dominic, Om. Marshall Islands, Om. Saint Kitts and Nevis, Om. Monaco, Om. Liechtenstein, Om. San Marino, Om. Palau, Om. Tuvalu, Om. Nauru, Om. And Holy See, Om. Now we stand for Esoteric United Nations. 2 minutes silence. Ja nyt hiljaisuudessa seisomme esoteerisen yhdistyneiden kansakuntien puolesta. 2 minuutin hiljaisuus.
Let us now visualize the sun rising from the horizon. Näe auringon nousevan horisontista, symbolizing the dawn of the new age, ilmentäen uuden ajan alkua. The rising new civilization, uuden sivilisaation nousua. The sun is sending all these 7 rays. Aurinko lähettää kaikki 7 sädettä. And see the group becoming a focal point, the lens for these descending rays. Ja näin ryhmän tulevan fokuspisteeksi, linsiksi näille säteille. And spreading the light, joka lähettää valon into the humanity, lähettäen tuon valon ihmiskuntaan. See yourself being a part of that group. Näe, että olet osa tuota ryhmää. We visualize the humanity standing together as souls. Näemme ihmiskunnan seisovan, kuten sielut. We see the Christ standing in the heart of every single nation. Näemme Kristuksen seisomassa jokaisen kansan sydämessä. Visualize the kingdom of souls on earth. Visualisoi sielujen valtakunta maan päällä. And the will of God on earth as it is in heaven. Jumalan tahto maan päällä, kuten se on taivaissa. All the nations as brothers and sisters. Kaikki kansakunnat kuten veljiä ja siskoja. Our planet reflecting the light, the love and power in the solar system. Ja meidän planeettamme ilmentäen valoa, rakkautta ja voimaa aurinkokunnassamme. And the last thought. Ja viimeisenä ajatuksena DG says in
maybe this is from Dino 1. Tämä viimeiseksi ajatukseksi, mitä DK sanoo. The great event of the appearance of the avatar can be made possible by a little increased effort. Kristuksen tulo, avataran tulo voi tapahtua aivan pienellä nostetulla pyrkimyksellä. From the side of the spiritual forces of the planet, henkisten voimien taholta planeetaltamme, everything will then have been done to make the appearance of the avatar possible. Heidän taholtaan kaikki on jo tehty valmiiksi avataran tulolle. From the side of humanity, mutta ihmiskunnan taholta, I would ask you, kysyn sinulta, what will be done, mitä tullaan tekemään? We try to respond to this question, pyrimme vastaamaan tuohon kysymykseen by forming the Esoteric United Nations, sillä että muodostamme esoteerisen yhdistyneen kansakunnan. By invoking the soul to descend in every single nation, kutsumalla sielun laskeutumista kaikissa maissa. And now great invocation. Ja nyt suuri invokaatio.
vibration that our work was able to create. Huomioikaamme tuo värähtely, minkä työmme sai aikaan. We welcome all of you who are interested or working with us with the idea of Esoteric United Nations. Kutsumme kaikkia teitä, jotka kenties haluatte työskennellä tämän ajatuksen kanssa. Esoteriset yhdistyneet kansakunnat. To contact me and Michael or the other addresses. Voitte ottaa yhteyttä minun tai Michaelin tai näihin eri osoitteisiin. So tonight we have a webinar 6:30 p.m. GMT. Ja tänään meillä on webinaari kello 20:30 in relationship to this work ja tämän työn tiimoilta. And we will send more of the ideas. Me lähetämme tästä ajatuksesta vielä enemmän tarkempaa tietoa. And then tomorrow at the same time, 6 a.m. GMT, we are invoking resources, money for the hierarchical purposes. Ja huomenna tähän samaan aikaan kello 8 aamulla kutsumme taas varoja hierarkisiin tarkoituksiin. And now we send you lots of love and gratitude and many blessings. Kiitämme teitä, lähetämme paljon rakkautta ja siunauksia. And let us send forth our tiny little rising planet, which is on the way to become sacred. Ja lähettäkäämme nyt pieni planeettamme matkaan, josta on tulossa pyhä planeetta. Namaste from here Finland ja namaste täältä etelästä. Maitreya.